No, nyt mennään sitten. Mennään. Lot of smoke and dust down there. Approach with caution. Do you copy? Nano vision enabled. Sitten mennään vauhdilla. Prophet, you hanging in there? Look, there's a cell checkpoint up ahead. You're gonna have to break through it. Breach checkpoint and acquire vehicle. Mä yritin saada sitä silleen, että mä voisin hypätä. Jees, mennään sitten. Sitten taas vauhdilla. On niin yllättävän neroja. Paitsi nuo katu... He's in the sewers ja sitten ei edes kato sinne. Nice. No contact. All clear. All clear over here. Roger. Return to your position. Okei, nyt toi näki. Tuolla on lisää. Se on yllättävän monta. Kierrän täältä, niin se ei näe se vihuautot. Auto mua täältä. Perimeter breached. Prophet has breached the perimeter. Checkpoint Echo Niner. Echo Niner.
Prophet! Where are you, man? Snag yourself a vehicle and get up here. I don't know how long I can hold out. Oversight, this is Drab 18. We need reinforcements at checkpoint Echo Niner. Roger, Drab 18. Backup is en route. Aaso, avoid. Mietinkin vähän, että mitä sillä pitäisi tehdä. Ei taida olla enää vihoja. Jep. Mikäs tämä on? Taitaa olla sama asia. Oliks mulla tähän jo? Ei, mä en oo saanut sitä. Hetkinen. Mä missasin sen pistoolin jossain vaiheessa. Näillä joillaan oli silut pistooleja. Mä en kyllä tee niillä yhtään mitään. Niin. Mennään muuten tosta läpi. Totti. Let's go. All units. Prophet is heading north from checkpoint Echo Niner. I want roadblocks every half mile. Azure One. Ei, on tässä. Ei, kun se hyppää pois autosta sisältä. They've set up roadblocks in the tunnel. You gotta break through, man. Kun mä otin crosshairin pois, niin tässä ei oo täyttänyt. He's in the tunnel. Got him. Target locked. Speeding ticket received. Dodi. Niin esim. Toi
Vittu, toi puu ei hajoa tosta. Se olisi hienoa, jos se hajoisi. Mut kun ei, niin ei. Tässä nähdään, mitä konsolit aikanaan teki peleille. Kun niitä joutui vähän aika paljonkin säätää alemmas pelien monimutkaisuutta siis graafisesti. Uudet konsoli, PS5 ja sit se Xbox Series X. Vittu, se Xboxin nimeäminen on ihan perseestä. Niin, missähän on? Niin, näissä uusissa konsoleissahan on ihan helvetisti puhuttu. Helvetisti voimaa. Repeat. Prophet is on foot. FDR Drive, sector east. Bring him down. Niin. Totta. Niin nykyään ei silleen jarruta pelejä. Tällä hetkellä enemmän... On ehkä pakko sanoa, että... No en tiedä. Nykyään ei taida jarruttaa tällä hetkellä mikään. Koska PC ja konsolit on aika samoissa. Se siinä on, että PCiden hinnat on ihan järjettömät. Ne komponenttien hinnat ja kaikki tällaiset, niin se voi olla, että jos ei nämä kaikki sodat ja koronat ja kaikki nämä kohta helpottaa, niin sitten ehkä voi olla, että PC:ltä alkaa rajoittaa, mutta sitten toisaalta en tiedä, rajoittaako kuitenkaan, koska periaatteessa PC-pelit voidaan vetää ihan sinne maksimiosien mukaan, koska ihmisillä on niitä. Ihmiset ostaa niitä just sen takia, että voi pelejä pelata maksimiasetuksilla. Niin, se voi olla enemmänkin, että pelejä aletaan yrittää kehittää silleen. Että ne toimii enemmän vielä laajemmalla tehomäärillä. Että niinku vähemmän tehoa pyörittävät PC:t pystyy silti pelejä pyörittämään samaan aikaan kuin niistä tosi tehokkaat vetää ihan maksimilla. Vähän veikkaan silleen, että nyt ollaan niinku silleen sellaisessa tasossa, että PC ja konsolit ei kumpikaan ei rajoita toisiansa enää. Yritti yllättää. Prophet, listen. I fucked up. You have to help me here. I'm heading out to this apartment an old girlfriend lent me. It's not far. You can meet me there, but I left the address on my database at the lab. It's right there in the terminal on my desk. If they crack the access codes, we're screwed. You need to get in there and trash that computer. Hurry!
Aina täytyy itse hoitaa kaikki. Peruahan. Mennä perua. Joo, mä itse asiassa tänään kattelin komponenttien hintoja, PC-komponenttien hintoja, niin jos haluu kaikkea... Oh shit! They're in the lab! Get in there before they find anything! I'm counting on you, Prophet! Kaikkea ai... Infiltrate the warehouse. Destroy evidence of Gould's whereabouts. Tactical options available. Smoke. Let's grab. Secure. Stealth kill. Mut joo, mä kattelin niin komponenttien hintoja, niin sillä on järkevä aloituspaketti, missä on silleen uusia komponentteja, mitä niinku, no, näytöohjaimet ja sit prossut ei ihan täysin uusia pysty ostaa budjetilla. Et ne on niinku ns. Edellisen sukupolven malleja, mutta toimii hyvin kuitenkin nykypäivänä. Niin, mä saan rakennettua koneen, joka on niinku turvallisen. Niin, ei turvallisen. Siis turvallisen kestävä, että siinä ei ole mitään halpaa paskaosaa. Niin se oli joku 950 euroa ne komponentit. Ja ihan peruskone. Sitten kun mä vedin ihan halvimmalla kaikkea paskavirtalähdettä ja tällaista, mitä ei todellakaan kannata laittaa, että laitat huonoa virtalähdettä tai tällaista, niin sori. Niin mä sain sen tiputettua johonkin 800. Jotain sinne päin, niinku suunnilleen 800 euron kohtaa, mikä on tota niinku jännä, että se ei silti me niinku tippunut hirveästi. Vittu, tähän saa silenceri. Wow. Niin. Tota. Eikö tässä pysty zoomaan? Oho. Näköjään. Tässä on tuo konsolikin. Joku tuli. PRP. Postin tätihän se siellä tuli hakemaan mun ton TV. Mulla hajosi TV tossa. Mitä mä käytin ennen, mulla oli aikaisemmin toi, mikä lähti just huoltoon, oli Philipsin 43 tuumainen TV. Ja tota, näköjään ei oo zoomia, se on tässä. Niin. Se alkoi väreille, se on varmaan paneeli rikki tai jotain vastaavaa. Niin. Se nyt lähti. Lähti huoltoon. Siitä on just mennyt, tai menee. Itse asiassa se takuu meni, mutta mä... Mut mä sain tota, kerkesin laittaa. Kerkesin laittaa ton huoltopyynnön. Huoltopyynnön asiasta, niin... Niin. Sen pitäis mennä nyt takuuseen. Jos se ei meni, niin sit mä oon
Sitten mulla on pieni tappelu. Tappelu tulee ton Philipsin kanssa. Mut joo, mä kuitenkin päätin tos, mä ostin tota Nokian 55 tuumasen. Niin tota, tää on itse asiassa parempi, tässä on paljon paremmat. Paljon paremmat värit ja tota, tää tietenkin isompia yms kaikkea, niin. Vieläks täällä on porukkaa? Oh, niitä on yllättävän paljon tullut nyt. Tuolla on varmaan lisää taas. Mut joo, niistä PC:istä niin noin 850 tai jokin 800 mä sain rakennettua niinku nykypäiväisen paskakoneen, mitä en todellakaan suosittele, että mieluummin ostaa sitten käytettynä komponenttia tällä. Kun virta lähteessä ei kannata esim. Yrittää budjetoida. Että tota, musta tuntuu, että mulla esim. Hajos, mä en oo pystynyt sitä tarkistamaan, mutta tota, mulla on varmaan näytöohjaaja esim. Hajos yhdessä vaiheessa. Yhdessä vaiheessa virtalähteen takia, niin siinä ei todellakaan just kannata chippailla yhtään. Nää mitään kiva. Ei. Noi oli ihan tarkoituksella pistetty tohon, että sä saat tuo achievementi. Ei ne muuten tohon noin tyhmästi voi olla. Niinku mäkin olin ammuskellut vaikka kunnolla ja noi kattoo jotain tänne. Mitä helvettä? Katsotaas mitä kivaa näillä on. Mut joo, PC-pelaaminen on tällä hetkellä hyvin kallista aloittaa. Itelläkään ei oo niin hirveen ihmeellinen tää mun setti, että mulla maksaa noin 2000 euroa tää mun setti, mutta mulla on silti GTX 1060 näytöohjaa, mikä on hyvin hidas loppujen lopuksi niinku nykypäivänä. Nykypäivänä esim. Tätäkään peliä mä en pysty pyörittämään täysillä.
täysillä grafiikoilla. Et sellainen RTX 3060, minkä mä haluisin, mikä on niinku sellainen... Niinku 3050 on periaatteessa budjetti näytöohjaan niinku tasolta. Ne 50-piset niinku NVIDIAt on aina budjetti. Sitten 60 on niinku perus. Se on niinku se niinku peruskäyttäjän vähän enemmän pelaavan setti. Sitten 70 on aloitus enthusiast setti. Eli niinku sillä, joka haluaa panostaa vähän enemmän siihen tietokoneeseen. Sitten toi 80 on enthusiast setti. Et se on niinku jos rahaa on, niin antaa mennä vaan. Sitten 90, ne on niinku ne on näille niin sanotulle valaille, kellä on rahaa enemmän kuin laki salli. Niin, Tota. No, silleen se oikeastaan on. Niin, sellainen RTX 3060. Mikä olisi niinku... Tän hetken... Sellainen perus näyttis, mikä olisi mulle sopiva. Niin se on noin 300% tehokkaampi kuin tää mun nykyinen näyttis. Mikä on 1060, eli... Eli 3 sukupolvea vanha näytöohjaaja. Kyllä tälläkin siis, kyllä tällä pärjää ihan hyvin. Ei sen tarvi olla parhainta, että se silleen niinku loppujen lopuksi, että sä tarvi niinku normi pelaamisen niin hirveesti voima. Se on vaan harmi, että tollanen niinku 3060, RTX 3060 tietokoneet on... Ne on sellaista tonnia. Tonnista 1200. Niin, se riippuu ihan siitä, että miten sä rakennat se koneen. Kun taas silloin ennen tätä koronaa, ennen näitä Ukrainan sotaa ymmistöllästä, kun nythän on just komponenttipulaa ja tällaista, niin ennen kaikkea tätä, niin sillä sen pystyy rakentamaan ehkä 600-800, niin kuin sen tasoisen. Tietenkään ne ei olisi niin tehokkaita. Tää ei ole silloin ollut niin... Ei niin silloin tietenkään ollut niin tehokkaita, mutta se oli sen ajan. Ne oli sen ajan juttuja. Nykyään on vähän kalliimpaa setti. Onks näissä mitään kivaa näissä? Eiks tuolla on tollanen tietokone? Trash that terminal and get out of there, Prophet. I saw a chopper heading your way. You have to move fast. Mitä vittu? Understood, sir. Mut joo. Down. We're pulling out.
Joo. Nyt yrittää tulla tosta läpi. Ui vittu, toi hävisi toi. Se hävisi se... cloakki.